Palveluistaminen ja digitalisaatio ovat olleet trendejä valmistavassa teollisuudessa jo jonkin aikaa. Erityisesti digitalisaation merkitys liiketoiminta- ja palvelumallien muutoksissa on korostunut viime aikoina. Tämä näkyy esimerkiksi asiakasintimiteetin säilyttämisenä vähenevien vierailujen seurauksena. Ja näin ollen yrityksillä on yhä kasvava tarve hyödyntää modernia teknologiaa digitaalisessa asiakasrajapinnassa. Tapahtumassa tullaan keskustelemaan digitalisaation kääntämisestä asiakasarvoksi. Kokemuksemme mukaan kaksi merkittävintä tapaa tehdä tämä ovat palvelullistaminen sekä digitaaliset palvelut. Interaktiivisen puheenvuoron juonen päätät sinä. Tervetuloa tapahtumaan!